onko turkkiasiantuntijoilla yhteinen näkökulma? Suomessa on muutama toimittaja, jotka uutisoivat Turkista. En mainitse ja mainosta heidän nimiä. He ovat antaneet itse itselleen titteleitä. Joku kutsuu turkkiasiantuntijaksi, Turkin huippuasiantuntijaksi ja niin edelleen. Tähän asti on kaikki hyvin. Minulla ei ole mitään heitä vastaan henkilökohtaiseksi. Minä ainoastaan ihmettelen, miksi he uutisoivat, kuten Turkin oppositiomedia koko ajan. Tarkoitan siitä, että miksi heidän jutut ovat negatiivisia Turkista. Eikä tapahtu yhtään hyviä asioita Turkissa. Minä muistan, että heillä ennen oli paljon myönteisiä uutisia Turkista. Heillä on jopa turkkikirjoja. Periaatteessa he saavat elantonsa ja palkintoja Turkin ja turkkilaisten ansiosta. Mikä on muuttunut, että heidän jutut on muuttunut turkkivastaiseksi? Myykö negatiiviset uutiset paremmin? Meillä ei ole edes yhteistä historiaa suomalaisten ja turkkilaisten kanssa, että viha tulisi historiasta. Voiko joku selittää minulle, olenko niin tyhmä, että minä en ymmärrä, mistä on kyse? Oletan vaikka he vihaisivat turkkilaisia.
miksi he tekevät ura turkkijutuille. Kyllä tapahtuu Turkissa hyviäkin asioita. Eivätkö he tiedä, miten rakentavia juttuja kirjoitetaan? Turkin uutisten visio on kirjoittaa rakentavia juttuja aiheesta riippumatta, vaikka kyseinen aihe olisi arkaluonteinen. Minä en voi sanoa tällaiselle ihmiselle, tervetuloa Turkkiin haukkumaan minua. Ali Ergene.